Morjesta vaan. Se olisi perjantai ja lauantai välinen yö. Kello on aika pitkälti tasan 2, suurin piirtein reikä. Ja mä ajattelin, että nyt voitaisiin tehdä sitten testi tuosta Elviksen viimeisimmästä ruoasta, minkä minä ostin hänelle. Eli se olisi seepa. Elvis, tehdäänkö testi? Nukuks? No, enkä mä herättänyt. Mitäs mieltä on, tehdäänkö testi? Haluatko sä tuo testa? No, haluatko sä nukkua? Kyllä sä saat nukkuukin rauhassa, jos haluat. No, mennään tänne ja katsellaan. Ja mitä tuohon kurmeen ruokaan tuli? Mä en tiedä, onko toi vittu haihtunut itsestään tosta lautaselta, vai onko Elvis oikeesti kuitenkin safkannut sitä? No en tiedä, mutta ilmeisesti ei ainakaan turha ostos ollut, koska johonkin se on siitä kadonnut. Ellei mä sit vittu itse oo saatanut kännipäässä sitä pitää. No ei, mulla on täällä muuten tämmönen. Nyt on pakko näyttää. Sieltä löytyy amerikaano. Täysin koskematon. Mä tilasin tänään 2 pizzaa. Toinen oli special pizza 3 ja toinen amerikaano. Toisen mä vetäsin, toinen on vielä jäljellä. Joten nam nam, maistuisi varmaan teillekin. Mutta nyt testataan vitun seepa. Jahas. Ei voi. Vittu seep, se oli vittu vesikuppi. No oli, että toi oli Elvis, mikä pyöri mun jaloissa. No. Tässä. Tämmönen olisi nyt sitten testissä. Seepa finesse. Joku tämmönen systeemi. Elvis, testaaksä? Tuuks testa? Tuutko? Joo. Niin. Katsellaan sitten. Tää on yksi oman taiteen lajinsa, että miten tämän saa yhdellä kerralla auki. Mä en mielellä alkaa sitä imeskelemään ja hampailla avaamaan, koska musta tuntuu, että saattais roiskahtaa jotain ylimääräistä meikäläisen nuut suuhun ja sit saattais kyllä yrjö lentää. Katsellaan nyt. Sitä paitsi nää vitu kameran nää saatana kuorien, tai näitä suojakuorien karvat, niin tulee eteen koko ajan. Hei Elvis, oota hetki. Sun silmät kiiltää tässä kamerassa, kun jollain vitu demonilla. Siitä minä tykkään. Milläs vitulla tän yhdellä kamerella kädellä avaa? Tulee ääniefektin kanssa. Ei kato, tossa on tämmönen klipsu. Avataanko tää näin? En mäkään näitä porvariruokia ole tottunut availemaan ennen. Ei, tästähän tää lähtee. Miten vitos mä yritin tätä repiä auki alun perin? Nyt on pakko. Vähän laittaa jotain kuvausta vitu. No, lentää tää nyt tähän päälle. Lentää tuolta. Muodot on ainakin kohdillaan ja näin edespäin. Elvis on niin hieno ohjelma, että mä näkisin, että sitä on ihan hyvä pilkkoa pikkuisen. Tai onko perunamuusi? Anna. Katsotaan, mitäs mieltä Elvis on seepasta. Olepas hyvä poika. Maista. Nautiskele. Nautiskelehän tähän. Ehkä mä ehdin polttaa jopa röökin tässä välissä. Sikaria. Sikaria saatana. Sehän ihan selvästi dikkailee.
Mä en tykkää ihan sellaista. Siellä hän vetelee iloisesti. Helvetin hieno juttu. Toi on mut hei, sinänsä toi vaikka 25 senttiä tommonen saatanan pötkylä. Tai paketti, et. Mä todellakaan meinaan niinku alkaa tota jatkuvasti tuolla ruokkimaan, ei mun rahat riitä siihen. Mut joskus viikonloppuherkku, niin näköjään tota voi ostaa. Kyllä sitä veti. Niin, tässä välissä on hyvä sanoa sitten, että meikäläisellä on nyt 17 kalja menossa tänään. 17 sakua takana, tai itse asiassa 16 ja puoli, jos tarkkoja on. Kaipa se tästä. No niin, nythän lopetti. Voidaan lopettaa vielä videokin tähän. Elvis, sanos mielipide. Oliko 5/5? Vai oliko 4/5? Joo, vettä. Joo. Elvis. Elppaa. Elvis. Oliko 5/5? No ainakin sen nuoleskelee ja huljaa siihen malliin, että ei se nyt ainakaan viha paskaa vissiin. Tähän on hyvä lopetella nyt tämä perjantain videoputki. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin Elvis jatkaa ton syömistä ja mä siirron pian ton pizzan kimppuun, joten hello!